Tervehdys ihmiset. Pahoittelen huonoa kuvan ja äänenlaatua. Mulla on teknisiä ongelmia ja mä koitan saada lähiaikoina korjattua mun laitteita, mutta toistaiseksi nyt mennään näin. Mun edellisellä videolla mä vähäsen puhuin siitä, että minkälaiset piirteet mun persoonassa on aiheuttanut mulle elämässä tosi paljon hämmennystä ja ongelmia. Mutta nyt näiden asioiden lisäksi mä oon kanssa ollut aina aidosti kehodysforinen. Ja mä oon yhä vieläkin kehodysforinen. Ja mä oon nyt tänään katselin kahta eri ihmistä tuolla sosiaalisessa mediassa. Mulla oli yksi katsoja, joka tuli sähköpostilla linkkaamaan mulle yhden suomalaisen tyypin, joka on mielestään transmies, ja hän pyysi, että voinko mä katsoa sitä kanavaa ja vähän kommentoida. Ja sitten vastaavasti mä kattelin, olikohan se nyt Libresse vai mikä, siis tämmönen kuukautissuojafirma, joka oli postannut somessa siitä, miten niinku kohtu ei liity naiseuteen tai jotain. Ja sitten he linkkasi jonkun ulkomaalaisen sellaisen sometilin, jossa joku tämmönen transmies oli saanut lapsen ja nyt hän on niinku transiskä. Ja tällaista. Niin nämä on niin kuin esimerkkejä nyt tämmöisistä transihmisistä, joita on varsinkin nyt viimeisen parin vuoden aikana tullut julkisuuteen yhä enemmän ja enemmän. Ja mulla on tosi isoja vaikeuksia ymmärtää, että millä perusteella nämä ihmiset on trans. Joten keskustellaan nyt vähän kehodysforiasta. Kehodysforiahan on siis jo itsessään tosi laaja ilmiö, eli siis siihen liittyy paljon erilaisia aspekteja, mutta mä haluan nyt tällä videolla puhua nimenomaan niin kuin lisääntymiselimistöstä. Eli niin kuin millä tavalla mulla itselläni ilmeni kehodysforia. Ja mä nyt keskityn nyt niin kuin nimenomaan siihen lisääntymiselimistöön. Pitää muuten mainita vielä tästä yhdestä tubettajasta, ketä mä katsoin tänään, kun siis kyseessä oli siis biologinen nainen, joka oli mielestään nyt mies. Ja kun mä katsoin hänen videoita, niin mun mielestä hän oli nimenomaan niin kuin yltiö naisellinen nainen. Siis semmoinen oikein niin kuin stereotyyppisen naisellinen nainen. Ja silti hän oli sitä mieltä, että hän on mies. Ja tämä ei ole eka tämmöinen vastaava, kenen mä törmään, niin mun niin kun on tosi vaikea nyt niin kun ymmärtää, että mistä tällaisten ihmisten dysforia tulee, ja mikä on niin kun se peruste, että millä perusteella hän on trans. Ja sama pätee nyt sitten tähän transiskään, jota mä nyt kattelin tänään siellä somessa, niin millä perusteella hän on trans? Koska niin kun ei hänellä dysforia ole. Niin kuin oikeasti. Mutta puhutaanpas tästä nyt sitten. Eli kurkkaan mun muistiinpanoa. Joo, niin mä oon tällä kanavalla tehnyt aiemmin sellaisen videon, jossa mä vertailin niin kutsuttuja perinteisiä transsukupuolisia ja moderneja transsukupuolisia. Ja nämä on kaksi eri asiaa. Eli jos tämä transaihe on sulle täysin uusi, niin sun kannattaa nyt tässä kohtaa ymmärtää, että se, että mistä nykyään yleensä puhutaan transsukupuolisuutena, niin se ei ole sama asia kuin se, että mitä transsukupuolisuudella on tarkoitettu joskus 20 vuotta sitten. Eli niin kuin se koko transsukupuolisuuden määritelmä on niin kuin jotenkin niin kuin uudelleen määritelty, se, että mitä se oikeastaan konkreettisesti tarkoittaa. Ja tästä nyt sitten ihan selvästi on tullut sellaisia seurauksia, että ihmiset ei enää niin kuin tiedä, että mitä trans oikeastaan on. Ja vastaavasti musta tuntuu, että tosi monet ihmiset ei tiedä myöskään, että mitä dysforia on. Ja tämä ilmenee nyt esimerkiksi siten, että musta tuntuu, että nykyään on paljon sellaisia ihmisiä, ketkä on mielestään trans ja joilla omasta mielestään on dysforia. Mutta nyt sitten se, että miten se dysforia sitten käytännössä ilmenee, niin se ilmenee tämmöisenä sanaa dysforiana. Mä kutsun sitä siis sanaa dysforiaksi. Eli heille tuntuu olevan ongelmana nyt nimenomaan
se, että minkälaisia nimityksiä asioista käytetään. Eli heillä niin kuin se pääongelma ei ole se keho ja niin kuin keholliset ominaisuudet tai kehon toiminta, vaan heidän pääongelma on niin kuin kielen käyttö tai kulttuuriset piirteet. Eli se, että mitä nimitystä asioista käytetään, niin se on niin kuin se heidän ensisijainen ongelma, tai siltä se mun silmään näyttää. Koska siis mulla itselläni on nimenomaan ollut aina kehodysforia. Ja kehodysforia on alun perin ollut transsukupuolisuuden määrittävä tekijä. Eli silloin kun puhutaan dysforiasta, niin se viittaa nimenomaan kehodysforiaan. Ja kaikki muu dysforia-muodot, siis mä tosiaan sillä aiemmalla videolla, josta mä nyt tuossa äsken puhuin, niin mä mainitsen sillä, että nykyään usein näkee, että erotellaan toisistaan kehodysforia ja sosiaalinen dysforia. Mutta nämä on oikeasti sama asia. Eli sosiaalinen dysforia aiheutuu kehodysforiasta. Eli se, että sä tulet sosiaalisesti kohdatuksi tietyllä tavalla, niin riippuu sun kehosta. Eli näytätkö sä mieheltä vai näytätkö sä naiselta, niin se aiheuttaa sen, että miten sä tulet sosiaalisesti kohdatuksi. Eli jos sulla on sosiaalinen dysforia, niin se on seurausta siitä, että sulla on tietynlainen keho. Ja jos sulla on sosiaalinen dysforia, niin silloin sulla on myös kehodysforia. Koska nämä on niin kuin seurausta toinen toisestaan. Sosiaalinen dysforia aiheutuu niin kuin siitä kehollisuudesta. Ja jos sulla ei ole ongelmaa kehollisuuden kanssa, niin mikä se sosiaalinen dysforia silloin edes on? Eli niin kuin mikä se on se asia, jonka kanssa sulla on ongelma? Niin tätä mä en niin kuin ymmärrä, että miten voi olla olemassa sellaisia ihmisiä, ketkä on mielestään trans, keillä on mielestään niin kuin sosiaalinen dysforia, mutta ei kehodysforia. Koska sä et voi olla trans ilman kehodysforia. Koska niin kuin, sukupuoli on ennen kaikkea niin kuin ihmisen kehollinen ominaisuus. Eli se, että minkälaisessa kehossa sä elät, minkä kehoisena ihmisenä sä elät. Ja transsukupuolisuus liittyy nyt nimenomaan siihen, että sä et vaan niin kuin kykene elämään sen fyysisen sukupuolen yksilönä, joksi sä olet niin kuin syntynyt. Eli transsukupuolisuus on niin kuin krooninen tarve tulla kohdatuksi ja krooninen tarve elää vastakkaisen sukupuolen yksilönä. Ja siihen lukeutuu nyt kaikki niin kuin sen koetun sukupuolen piirteet, siis ihan alun alkaen sieltä niin kuin niistä kaikkein perustavanlaatuisimmista fysiologisista aspekteista, ja sit mukaan lukien sitten se, että miten sä tulet sosiaalisissa tilanteissa kohdatuksi, eli elätkö sinä miehen roolissa, siis sosiaalisessa roolissa, vai naisen sosiaalisessa roolissa. Niin perinteinen transsukupuolinen on semmoinen, joka kokee, että hänen keho on väärän sukupuolen keho, eli hän haluaa muokata hänen kehosta niin kuin vastakkaisen sukupuolen kehon kaltaisen, ja hän haluaa niin kuin vaihtaa elämään vastakkaisen sukupuolen yksilönä, mukaan lukien se sosiaalinen rooli. Tätä tarkoittaa niin kuin transsukupuolisuus alun perin. Kun taas nykyään on paljon sellaisia tyyppejä, jotka niin kuin kritisoi näitä kaikkia asioita, ja silti he on mielestään trans, ja mä en nyt ymmärrä, niin kuin, mikä se logiikka tässä koko hommassa on, mulla on siis itselläni aina ollut nimenomaan kehodysforia. Eli mulla on ongelma mun fysiologisen kehoni kanssa. Mulla on ongelma mun kehon fyysisissä sukupuolipiirteissä. Ja siihen liittyy tosiaan todella monta aspektia, mutta nyt tällä videolla mä haluan keskittyä lisääntymiselimistöön. Koska mä en ymmärrä, että miten joku biologinen nainen voi olla trans, jos hän kykenee synnyttämään lapsen. Koska silloin kun me lähdetään lisääntymisen alueelle, niin raskaaksi tuleminen ja synnyttäminen on niin kuin siellä naiseuden ytimessä. Niin kuin siitä ei enää tulla enemmän naiseksi kuin olla raskaana ja synnyttää. Eli olla niin kuin äiti lapselle. Tämä on niin kuin, siis naiseuden se kaikkein niin kuin ytimein ydin. Ja jos jollakulla ihmisellä ei ole ongelmaa tämän asian kanssa, niin millä perusteella hän on trans? Niin
Ja siis viime aikoina on hirveästi ollut mediassa sellaisia tyyppejä, ketkä on mielestään transsukupuolisia ja he kutsuu itseään transmiehiksi tai transmaskuliineiksi, miksi tahansa. Ja sitten he kampanjoi sen puolesta, miten translaki sortaa ihmisiä ja pakkosterilisaatio ja bla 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 ja translaki niin kun pitäisi muuttaa, koska se sortaa ihmisoikeuksia ja bla. Mutta kun tällainen niin kuin perinteisen transsukupuolisen näkökulmasta, niin se, että mitä me haluttiin, niin me haluttiin eroon niistä meidän kehollisista sukupuolipiirteistä. Me haluttiin eroon meidän lisääntymiselimistöstä. Ja niin kuin mulle itselleni myös niin kuin yksi kaikkein isoimmista motivaatioista mennä transhoitoihin oli päästä eroon mun lisääntymiselimistöstä. Mä halusin steriiliksi. Koska mun lisääntymiselimistö aiheutti ja aiheuttaa mulle niin isoa dysforiaa, että mä en pystynyt elää sen kanssa. Siis se, mä en, niin kun mulla ei ole sanoja kuvailemaan sitä, että miten paljon ahdistusta mulle aiheuttaa pelkästään ajatus siitä, että mä voisin tulla raskaaksi. Siis se on niin kun hirvein asia koko maailmassa. Se on niin kun kaikkein pahin asiatyyli, mitä mulle voisi ikinä tapahtua, on tulla raskaaksi. Ja sit meillä on tuolla mediassa sellaisia tyyppejä, ketkä ihan vakavissaan selittelee, että pakko sterilisaatio, blää blää, laki haluaa, että transihmisillä ei olisi lapsia, blää blää. Vaikka niin kuin ei mikään laki sano, että jollakin ihmisryhmällä ei saisi olla lapsia. Mutta kun se, niin kuin se kuuluu siihen kehodysforiaan se, että sä et kykene elämään sun biologisen sukupuolen yksilönä. Ja silloin, jos sä nimenomaan haluat tulla lapsen biologiseksi vanhemmaksi, sä et ole trans. Sulla ei ole kehodysforia silloin. Ja niin kun mulle itselleni siis se asia, se yksittäinen asia, joka aiheutti mulle kaikkein eniten dysforiaa, oli mun lisääntymiselimistö, eli se kyky tulla raskaaksi, oli hirvein asia. Mä halusin siitä eroon. Mä saan vieläkin ihan hulluja dysforiapiikkejä, kun mä ajattelenkaan sitä, että mä oon biologinen nainen, mun sukupuolen ytimintä ydintä on tulla raskaaksi. Ja niin kun, mulla menee ihan niin kun aivot, niin kun, jursk. Ne menee ihan, kun mä niin kun ajattelenkin sitä asiaa, että ei tuu, että mä ihan oikeasti, mä olisin niin kun potentiaalinen äiti. Ja toi on ihan hirveä ajatus. Ja mä saan vieläkin, siis vielä nykyäänkin ihan hulluja dysforiapiikkejä, kun mä ajattelinkin tota asiaa. Ja sit mun täytyy ihan erikseen niin kun istua alas, vetää syvään henkeä, sanoa itselleni, että mulla ei ole kohtu. Se on leikattu multa irti. Mä en voi tulla raskaaksi. Mä en voi tulla raskaaksi, vaikka mä haluaisin tulla raskaaksi. Ja mä joudun niin kun ihan erikseen niin kun sanomaan itselleni tämän, että niin kuin, älä ajattele tota asiaa, sä et voi tulla raskaaksi. Se on pois sun elämästä, sitä mahdollisuutta ei ole. Sä et tule raskaaksi. Ja silloin mä rauhoitun, kun mä tajuan sen, että mä oon ihan oikeasti steriili. Mä oon ihan oikeasti kyvytön tulemaan raskaaksi. Siis niin kuin, fysiologisesti kyvytön. Ja se on se ajatus, joka mut rauhoittaa. Joten niin kuin mun on ihan täysin mahdoton ymmärtää näitä tämmöisiä tyyppejä, ketkä on mukamas transmiehiä, mutta sit heillä ei ole niin kuin selvästikään mitään ongelmaa sitten olla naisia. Koska mikään ei ole enempää olla nainen kuin synnyttää lapsi ja olla niin kuin lapsen äiti. Ja nyt, mitä mä nyt, mainitsen vielä erikseen sen, että mä oon siis tosi monilla videoilla maininnut sen, että mä en vielä nykyäänkään osaa päättää, että kumpi on pahempi. Se, että mä olen nyt tämmönen nykyisenlainen steriili lisääntymiskyvytön, jolla on siitä johtuvia terveysongelmia, koska siis tää mun steriiliys ei tullut ilmaiseksi, eli niin kuin kaikista näistä leikkauksista ja jutuista, mitä mä oon käynyt läpi, niin näillä on ikäviä sivuvaikutuksia. Niin mä en osaa päättää, että kumpi on pahempi, olla nyt lisääntymiskyvytön ja olla terveysongelmainen vai olla täysin terve ja lisääntymiskykyinen. Mä en osaa päättää, kumpi on pahempi. Koska tämä, että
multa on oikeasti leikattu elimiä irti, niin se ihan oikeasti rauhoittaa mua tosi paljon. Se ihan oikeasti todella, todella, todella perustavanlaatuisella tavalla helpottaa mun dysforiaa. Ja mun elämä on tietyllä tapaa tosi paljon helpompaa, kun mä oon tuhonnut mun kehoni. Vaikka mulla on oikeasti siitä niin kuin todella, todella inhottavia niin kuin terveysvaikutuksia, joiden kanssa mä joudun diilaamaan joka ikinen päivä. Mutta joo, jatketaan siis tähän nyt tähän sanadysforiaan. Mä oon siis nähnyt nyt useamman tuolla mediassa, lehtijutuissa ja sosiaalisessa mediassa, niin useamman sellaisen tyypin, kuka on mielestään transmies. Eli siis biologinen nainen, joka on käynyt niin kuin transhoitoja mieheksi. Mutta hänellä on lapsia. Ja sitten he saattaa sanoa itseään niin kuin transiskeksi. Elikkä he on heidän lastensa biologisia äitejä, mutta he haluaa tulla kutsutuksi isäksi. Ja tämä on mun näkökulmasta täysin mahdoton ymmärtää, että mitä näiden ihmisten päässä liikkuu. Ja sitten he saattaa puhua semmoisilla sanoilla, että jos hänestä käytetään jos häntä väärin sukupuolitetaan, eli nyt jos tällaista äitiä, joka on mielestään mies, niin jos häntä sanotaan äidiksi, niin se niinku aiheuttaa hänelle dysforiaa. Ja se on nyt niinku väärin sukupuolittamista. Niin he niinku hölisee tällaisista, mutta sitten he on kuitenkin pystyneet fysiologisesti synnyttämään sen lapsen. Ja osalla heistä on niinku monta lasta, eli he on tehneet se monta kertaa sen äidiksi tulemisen. Mutta sitten he selittelee sitä, että kun heitä sanotaan äidiksi, niin sitten se on se, josta heille tulee sitä dysforiaa. Ja eli tämä on sellaista, mitä mä kutsun sanadysforiaksi. Eli nyt heille ei ole ongelma se fysiologinen toimitus saada lapsi, vaan heille on ongelma se, että heistä käytetään sellaista sanaa, jota he eivät halua, että heistä käytetään. Kun taas mulla itselläni se dysforia on aina kohdistunut siihen fysiologiseen toimintaan, eli raskaaksi tulemiseen. Se on se, mistä niin kun mulle tulee se dysforia. Ja se dysforia, mikä mulle tulee, se on niin paha, että mä sekoon. Se on hirveä se olotila. Ja mä oon siis miettinyt monta kertaa tätä lapsiasiaa, kun siis mä oon koko ikäni ollut täysin varma, että mä en halua lasta. Mä en halua olla niin kuin lisääntymisen kanssa yhtään missään tekemisissä. Ja miksi näin on? Koska ainoa tapa, jolla mä voisin saada lapsen, on olla sen lapsen biologinen äiti. Eli mä voin saada lapsen ainoastaan naisena. Mä en voi saada lasta miehenä. Se on mahdotonta. Ei ole mahdollista kasvattaa naiselle miehen lisääntymiselimistöä. Eli jos mä haluaisin lisääntyä, niin mä pystyisin lisääntymään ainoastaan naisena. Mä en pysty lisääntymään miehenä. Ja mä oon miettinyt tätä asiaa monta kertaa, että mulle on niinku siis hirvittävin kauhistus, pelkkä ajatuskin siitä, että mä niinku tulisin äidiksi ja tai tulisin raskaaksi ja niinku saisin lapsen niinku naisena. Se on täysin mahdoton ajatus mulle, ollut siis ihan aina. Niin kauan kuin mä muistan, niin mä oon ollut hirvittävän niinku synnytysfoobinen ja dysforinen, mitä tulee niinku raskaaksi tulemiseen ja ylipäätään siis mä en ole ikinä tykännyt lapsista, mä en vieläkään tykkää lapsista, mä en ole ikinä, mä en vaan halua olla niin kuin lisääntymisen kanssa missään tekemisissä. Mutta sitten mä oon käynyt monta kertaa sellaisen ajatusleikin, että mitäs jos mä voisinkin saada lapsen miehenä? Mitäs jos mä voisinkin olla niin kuin lapsen biologinen isä? Ja mä oon tullut siihen lopputulokseen, että oikeastaan isänä oleminen olisi ok. Mutta mitä siihen kuuluu silloin, kun ollaan isä? No se tarkoittaa sitä, että mä voisin paukuttaa jonkun toisen naisen paksuksi. Ja nainen saisi lapsen, jonka minä oon niin kuin siittänyt. Se olisi ok oikeastaan. Se, että joku toinen on se biologinen äiti, niin se olisi oikeastaan loppupeleissä ehkä jopa ok. Ja sit mä voisin omaksua sit sellaisen niin kuin sosiaalisen isän roolin, semmoisen perinteisen roolin, että miten
mitä perinteisesti kuuluu siihen, kun mies on isä, niin minkälaisia ominaisuuksia niin kuin isän roolissa olevalta niin kuin mieheltä odotetaan, niin se on oikeastaan mulle ok. Mä voisin omaksua sen ihan niin kuin täysin. Mä voisin vaalia sitä, että niin kuin mä olisin niin kuin, isän roolissa sosiaalisesti ja mä olisin niin kuin lapselle isä. Mutta kun se on mahdotonta. Mä en voi tulla koskaan niin kuin isäksi. Se ei vaan tule tapahtumaan. Joten tätä mä tarkoitan sillä, kun mä koen, että näillä tämmöisillä lasten biologisilla äideillä on sanadysforia. Mulla ei ole sanadysforia, mulla on kehodysforia. Joten niin kuin mun näkökulmasta niin kuin näillä ihmisillä ei ole kehodysforiaa. Ja sitten sama juttu pätee nyt tähän iänikuiseen juridiseen sukupuoleen, siis tähän nyt, mistä on väännetty nyt tässä viime aikoina, miten tälläkin hetkellä, siis jos olette, nyt siis se translaki-uudistusjuttu nyt tulee siis tämän vuoden maaliskuussa nyt eduskunnan käsittelyyn, ja jos käytte Setan sivuilla lukemassa translaki-asiasta, niin siellä on niinku ihan pitkät pätkät siitä, miten he on listannut, mitä he tavoittelee, niin he tavoittelee sitä, että juridinen sukupuoli, eli siis se passin tai henkkarin se sukupuolimerkintä, pitäisi pystyä vaihtamaan omalla ilmoituksella, ja se pitäisi sallia myös alaikäisille, siihen ei enää vaadittaisi niinku transdiagnoosia, vaan kuka tahansa voi vaan sit niinku muuttaa sen juridisen sukupuolen. Ja tämä on nyt nimenomaan kehodysforisen ihmisen näkökulmasta niinku järjetöntä, koska perinteisillä transsukupuolisilla, minä mukaan lukien, on aina ollut ongelma se kehollisuuden kanssa. Ja nyt se tietynlaisessa kehossa eläminen aiheuttaa myös sen sosiaalisen dysforian. Ja siihen ei auta se, että mä vaihdan kirjaimen jossain passissa. Siihen ei auta se, että mä vaihdan mun nimen. Siihen ei auta se, että musta käytetään jotain niin kuin maskuliinisia termejä, esimerkiksi, että mua sanottaisiin isäksi. Koska se ongelma ei ole se sana, se ongelma on se kehollinen todellisuus, se fysiologinen toiminta, joka liittyy siihen kehoon ja kaikkeen, mitä nyt onkaan. Joten niin kuin tällainen kehodysforisen ihmisen näkökulmasta kaikki nämä tällaiset juridisten sukupuolten kanssa kikkailut, niin ne on aivan järjettömiä. Näissä mitään järkeä. Joten niin kuin, mä en yhtään ymmärrä, että mihin näillä pyritään. Joten mä oon ruvennut sitten miettimään sitä, että nämä ihmiset, ketkä nyt ajaa näitä tällaisia asioita, joista mä nyt äsken puhuin, niin he ei ole transsukupuolisia sen sanan varsinaisessa merkityksessä. Heillä ei ole aitoa kehodysforiaa, vaan tässä on kyse nyt jostain ihan muusta. Tässä on enemmänkin kyse jonkinlaisesta kontrolloimisen halusta. Eli heillä on jonkinlainen pakkomielteinen tarve kontrolloida heidän ympäristöä. Ja nyt se, että miten he sen tekee, niin ne tekee sen niin kuin kielen avulla. Eli ne kontrolloi sitä, että miten muut ihmiset näkee heidät. Eli heidän ongelma ei ole oikeastaan nyt se heidän keho ja sen kehon fysiologinen toiminta, vaan se ongelma on se, että miten toiset ihmiset käyttäytyy heidän ympärillään. Ja nyt he pyrkii kontrolloimaan nimenomaan toisia ihmisiä. Eli he ei pyri vaikuttamaan välttämättä ollenkaan heidän siihen omaan kehoon, vaan he pyrkii vaikuttamaan toisiin ihmisiin. Ja nyt huomatkaa, että nämä kaksi asiaa on eri asia. Eli se, että sulla on ongelma sun oman kehon kanssa ja sen kehon fysiologisten toimintojen kanssa, ja että sä pyrit kontrolloimaan muita ihmisiä. Koska perinteinen transsukupuolinen ei pyri kontrolloimaan muita ihmisiä, vaan hän pyrkii vaikuttamaan hänen omaan kehoon. Ja nyt sitten, kun hän muokkaa hänen omaa kehoa, niin se automaattisesti aiheuttaa sen, että muut ihmiset kohtaa hänet eri tavalla. Tai näkee hänet eri tavalla. Kun taas nämä modernit transsukupuoliset, niin ei välttämättä, siis he saattaa ihan suoraan jopa sanoa, että he ei halua muokata heidän kehoa. Mutta silti heillä on ongelma joidenkin passin kirjainten kanssa, tai äiti-isä-sanojen kanssa esim. Eli niin kuin mä en ymmärrä, että mikä se heidän ongelma oikeastaan on, paitsi joku outo halu kontrolloida heidän ympäristöä. Eli niin kuin ymmärtäkää nyt tämä ero. Ymmärtäkää se, että mitä nykyään sanotaan transsukupuolisuudeksi, on eri asia kuin se, että mitä sillä asialla on tarkoitettu joskus aikaisemmin. Ja nyt jos te luette just jotain niin kuin transsukupuolisuuteen liittyvää vanhaa kirjallisuutta tai vaikka vanhoja tutkimuksia, niin se kirjallisuus ja ne vanhat tutkimukset koskee nyt sitä kehodysforista sakkia. Tämä tämmöinen
Obsessoituminen niin kuin ympäristön kontrolloimisesta kielen avulla on eri ilmiö. Eli nyt nämä tämmöiset tutkimukset, joissa nimenomaan on tutkittu sitä kehodysforista sakkia, niin niitä tutkimustuloksia ei voi nyt niin kuin, yleistää koskemaan nyt tällaista täysin uutta ihmisryhmää, joiden ongelma on jossakin ihan muualla. Eli me ei voida käyttää sitä sanaa transsukupuolinen kuvaamaan kahta näin erilaista ilmiötä. Sen takia mä oon erotellut toisistaan perinteisen transsukupuolisen ja modernin transsukupuolisen. Ne on kaksi täysin eri asiaa. Ja mä en ymmärrä, että millä perusteella monet näistä ihmisistä, ketkä nykyään pitää itseään transsukupuolisena, niin on transsukupuolisia. Joten please, aloitetaan nyt tuolla tämän videon kommenttiboksissa keskustelu tästä aiheesta. Tulkaa kertomaan teidän omista kokemuksista ja teidän omista havainnoista, teidän omista johtopäätöksistä tai omista teorioista. Mitä te olette itse nähnyt? Mitä mieltä te olette itse tästä asiasta? Koska mä oon nyt itse tämmöisenä nimenomaan kehodysforisena tyyppinä, niin mä oon ihan pihalla siitä, että mitä nämä modernit transsukupuoliset oikeastaan kokee edes olevansa? Mihin ne pyrkii ja miksi? Eli mikä niiden ongelma oikeastaan edes on? Mä en ole keksinyt sitä vielä. Jes. Jatketaan tästä aiheesta seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tilata kanava ja liittyä myöskin kanavan klubiin. Hyvää illan jatkoa kaikille.